Mitä se nyt haluaa taas? Aina se pitää herättää, mutta noin aikaisin. Anteeksi, Grisella. Mä voin tuoda nämä mun petivaatteet, kun... niin, ennen kuin äiti ja iskä herää. Niin. No tuo sitten. Itse asiassa mä otan ne. Mä en halua, että sä astut mun huoneeseen. Mitä sä siinä vielä oottelet? Me nyt alakertaan syömään aamupalaa tai jotain. Ai, joo. Okei. Mä toivon, että Saara ei olisi koskaan ikinä tuotu tänne. Mikä Grisellalla oikein on mua vastaan? Mä en tiedä. Mitä mä oon ikinä edes tehnyt sille? Huomenta, tytöt. Te oottekin jo hereillä. Joo, kyllä, herätin just. No, haluisitteko te tulla munkaan tallelle? Mä en mene tekemään muuta kuin parit paperityöt siellä toimistossa. Mutta te voitte tulla mukaan ihan vaan sinne tallille. Joo, se olisi tosi... Joo, todellakin. Mä varaan etupenkin. Joo, no sepä kiva. Mä meenkin jo autoon. Hei Peppiina, moi. Sähän oot aikasi tallilla. Joo, niin on. Mitä siitä? Ei kuule mitään, mutta siis... Mulla olisi yksi pikku... kysymys. No, mitä? Siis tuolla Saaralla on tulossa synttärit ihan just niin kuin aika hollilla ne on. Niin mä ajattelin tehdä silti semmoinen videon, että mä kuvaan aika monia meidän... tallin ratsastajia tai näitä tyyppejä, niin että ne kaikki sanoisivat jotain kivoja juttuja Saarasta ja se saisi sen varmaan aika iloiseksi. Okei. Okay. Joo, hei, mennään tuonne varustehuoneen eteen. Okei, okay, mä alan kuvaan ihan just, me vaan seison siihen, niin mä kuvaan. Joo, okei. Okay. Aloitaanko me? Joo, aloita nyt. Siis Saarahan on tosi kiva. Siis se on niinku kaikista kivoin. Se on mun mielestä tosi hyvä kaveri. Ja silleen. Okei, okay, tosi hyvin tehty. Nyt mä menen sit vaan muokkaan tätä videoa vähän. Okei, okay, moikka. Moi moi! Tosi outoa. Mä luulin, että Grisella vihaa Saaraa. Ja eikö Saaralla ollut synttärit jo niinku 2 kuukautta sitten? No. Ehkä meni vaan sekaisin. Ei nyt raksu. Men nyt vaan syömään tai jotain. Mulla on nyt kiireitä. Okei, sitten vähän muokataan. Täydellistä. Kaikki on aina ollut mun kanssa eri mieltä Saarasta. Nyt ne tajuaa, että kun Peppiina sanoo, että Saara on... niin, ne uskoo mua, koska Peppiina on niin suosituin tällä tallella. Ja kaikki tekee aina, miten se sanoo. Vaikka mä oonkin tallin omistajan lapsi, mutta ihan sama. Peppiina on jostain siis suosituin. Nyt mä vielä julkaisen sen. Sinne meni. Internetin ihmeelliseen maailmaan. No niin, tytöt, nyt nukkumaan. Menkää hammaspesulle. Joo, äiti. Me ei ole mitään 8-vuotiaita. Hei, mäkin menen nyt nukkumaan. Öitä. Ai, okei, öitä. Äiti ja iskä meni jo nukkumaan. Saisiks mä ne mun petivaatteet? Joo. Siinä. Mä
toivon, että Krisella olisi mulle joku päivä edes yhtään kilttiä. Ah, mitä? Mitä? Miksi mä putoan? Saara, auta mua, please. Mä meinaan pudota. Sä et ansaitse mun apua. Sä teet niin ilkeästi mulle aina. Sä et koskaan kuuntele mua. Mä vihaan sua. Ei, Saara, please, ei. Se oli kaikki vaan unta. Mutta tuolla unella oli varmasti joku tarkoitus. Ehkä se oli muistutus siitä, että mun pitää kohdella Saaraa oikein. Niin sitten se auttaa mua hädän hetkellä. Ja jos mä kohtelin sitä väärin, se ei auta mua ikinä. Koston. Mutta ei, mä tein sen jo. Se ansaitsee sen. Se ei olisi koskaan saanut tulla tänne. Oh. Nyt vaan takaisin nukkumaan. Ah, onko tuolla ulkona ihana sää? Mä voisin ehkä mennä maastoon, vaikka siellä onkin talvi. Mä pyydän Peppiinaa mukaan. Häh? Missä Saara on? Ai, se taisi tuoda noi petivaatteet sillä välin, kun mä nukuin. No, väliäkö sillä? Ai, huomenta, äiti iskä. Huomenta. Huomenta. Missä Saara muuten on? Ah, se on vessassa. Okei. Okay. Ah, mulla on tylsää. Enkä mä tänään taida tallillekaan mennä. Voisin ehkä pelata jotain Krisellan tietokoneelta. Kyllä mä sitä saan varmaan käyttää. Onko se niin tyhmä, että se jättää sen koneen näin? Vielä auki. No. Mikäs tää video on? Mitä? Ihmettä.